Mikä se oli? En mä tiedä, ei siellä ollut mitään. Onneksi olkoon. Menikö kaikki hyvin? Tuli vähän kiirettä ja mennyt syntyä autoon, mutta... Kiia. Hanna. Otan sen ihan varma, että se oli peura. Sano, että eihän se mikään muukaan voinut olla. Sun täytyy ymmärtää, että mä ajattelin vaan suojaa. Mä meidän. Kulta mä en aio valehdella. Herra Jumala, mitä kohtaa sä tässä tajua? Sun pitäisi olla oikein mielisyyden ammattilainen. Näin viimeinen unta, että se kuoli. Jokainen ihminen olisi toiminut samalla tavalla. Tää on enkeli. Sä et saa olla sen naisen kanssa enää ikinä missään tekemisessä. Älä koske mua. Irti! Se jätkä oli ihan Timon lähellä. Tällä henkilöllä perusteltu syy.